Ja terve moro hei jälleen ja hyvää sitä aaton edelleen sinne kaikille. Nyt on mukava tämmönen rauhasa, rattosa, pyhä päivä. Kyllä. Ja onks sä muuten tonttu isoahelu ystäväni, kaksosmelipoikani, kattonut itsellesi joulukuusen jo? En mä vielä, mutta oikeesti tämmösenä päivänä voisi olla kuule mukava käydä vähän rämpimässä, vähän niinku naapurin metsässä. Naapuri! No. Se, joka kuuseen kurkottaa, niin se voi kyllä katajaan kapsahtaa. Tai sitten siihen naapuriin. Pukki, kuuleeko pukki? Jaa, tämähän on Pukin päiväkirja vuodelta 1890. Olin silloin aattona työreissulla tuolla Etelä-Suomessa. Silloin olikin komian rauhallista. Ei ollut lento eikä muutakaan liikennettä läheskään tähän malliin kuin nykypäivänä on. Ja oli ihana hiljasta. Ihmisille riitti makeinen ja sukat joululahjaksi. Ja myös silloin joka tuvassa aisti semmoisen välittämisen ja rakastamisen tunnelman. Voi niitä aikoja. Kyllä se nykyäänkin aika lailla samanlaista on joulun aikaan onneksi. Mukavia muistoja. Mutta hei, nyt mennään tämän päivän kisaan. Se tässä tuo päiväkirja tuohon ja katsotaan, mikä on kisa. Tässähän tulee uudet laulun sanat, mutta mistä laulusta? Turhuuden turhuus kaikki on, niin turhaa touhu tää. Me kylmin käymme sydämin, laps sivuun vain jos jää. Tämmöset laulun sanat oli tänä päivänä. Huomiseen, huomiseen. Tiesitkö, että päiväkirjan päivät on luetut? Kyllä, Pukilla. Siellä tuntuu olevan, mutta joo, mä pidän vallan yökirjaa. Äs, moi! Yökirjaa.